Suomen Pontikkakeskus Oy:n tuotantopäällikkö Ilpo Parviainen. Mäski on käynyt pari viikkoa ja nyt se on saatu tuonne aromitislaimeen. Mitä tässä tällä hetkellä on juuri tapahtumassa? Siinä mäski rupeaa kuumenemaan ja noin 40 minuuttia menneen aikaa, niin alkaa tippumaan. Minkälaista ainetta siellä tulee sitten ensimmäiseksi? Semmoista 82% väkevää viljatislettä, eli karukkiista. Meillä keskiarvona otetaan se sitten tämä keskitisle talteen, että varastoidaan se 72%. Niin en tiedä sitten, miten tämä alkuperäispolttajat on arvioinut, että mikä heidän prosentti on. Meillä laitetaan se noin 72%. Entä sitten lopullinen tuote? Se säädetään tuohon 4-5, mikä on sitten pullossa lopullinen prosentti. Onko tämä tuotantolaitos parempi kuin ne metsässä kiteellä olleet laitteistot, joita perinnetiedon mukaan täällä on ollut aika ajoin aika runsaastikin? Joo, metsässä varmaan ollut monenlaisia virityksiä, että tämä aromitislain polttaa kerralla puhtaaksi. Että sinänsä on vaivaton ja helppo. Ei tarvitse niin tarkkailua kuin automatiikkaa tässä mukana. Voiko kiteellä pontikasta puhua perinnejuomana? Kyllä varmasti, että se on täällä. Täältä ja kiteen sanakin, niin ympäri Suomea tunnistaa kiteen pontikan ihmiset. Voi sanoa, että on täällä aika vahvat juuret. No miten tämä etenee tuotanto? Nyt on joitakin tuhansia pullollisia tuotettu. Mikä on lähiajan tavoite? Onko tästä tarkoitus tehdä vallan isompi tehdas? Tuotanto on tarkoitus kasvattaa. Tämä yhtiö haistellut vähän näitä ulkomaan markkinoita, että sinne saisi tätä tavaraa sitten kaupaksi. No onko pontikalla sellainen imago, joka sopii kiteelle? Kyllä, täältä lähtösi. Tännehän se soveltuu. No miten ammattimies, eli henkilö, joka pontikkaa keittää, testaa tämän maun, aromin? Mikä se on oikein nimeltään? No aromi varmaankin, että varovasti maistelen ja haistelen, että se on ihan... No, aika paljon tuoksusta tuntee sitten, että onko samantyyppistä kuin viime kerran poltto. No, kulautetaanko siihen sitä suuhun vai pyöritelläänkö lasissa niin kuin konjakkia tai jotain vastaavaa? Niin, pullotuotteena kun sitten ihmiset ostaa. Ja ensinnäkin se tuoksu ja sitten oikea lämpötilakin vaikuttaa, että kylmänä on parempi. Ja sitten on semmoinen sormitestikin periaatteessa, että kun sormen ja peukalon välissä pyörittää sitä alkoholia pikkasen, niin siitä tulee se vahva rukiinmaku sitten noin minuutin päästä. No kuinka usein tulee itse pontikkaa maistettua? No itse en tisleitä sillästi harrasta, että korkeintaan yskän lääkkeeksi.